No niin, otetaanpas ekaa testistä tällä GoPro Sessionilla. Mulla on tässä virvel mukana, minä tässä niinku vähän mallalle ja iän näissä on jonkun verran kehittynyt, mitä minä tuossa pikaasti äsken testasin tuota niin pikkupätkän konnella, niin iän on ihan hyvä tässä. Niin tässähän minä nyt niinku heittäisin noin ja sitten kelaattelin. Tuota pitää katsoa, että kuluu vähän. No se on varmaan hyvä. Vittu, no se on siinä. Tässä kelataan ja vittu sitten tulee hauki. Saatana, mikä tappelu täällä on. Hirveä tappelu. Joo. No ja tämä on tosiaan niin. Mullahan on silloin se GoPro kolmonen ennen, niin näissä valijassa on mukava pitte kyllä, kun se on mukavasti, että se on kyllä parempi kuin se pää. Päähän laittaa, niin se sitten heiluu, kun pää heiluu, niin se keskittyy paremmin, kuin se on tuossa rinnassa. Ja tuikattaa tämä pätkä sitten ihan raakana, että ei käytetä editointiohjelman läpi sitä. 1.08.60 on nyt se laatu. Ja mitä nyt pikaisesti tuossa kansan vilikasin koneella sisällä kuvasin, niin kyllä se laatu on siinä riittävä. Ne on sitten Sonyissa olisi ollut vähän parempi, mutta kun ei nyt suonut suoraan sitä, niin sitä ei suonut. Tai olisi suonut yhden Sonyin, mutta sitten olisi joutunut tilailemaan näitä vitun tellinkejä, rintajuttuja sun muita, niin se jäi nyt sinne. Se on se Sony maksanut 370. Mutta jos siihen olisi ollut ne palaamina kaapassa niitä valijata, niin siihen kameraan, niin minä olisin sen voinut ostokki, mutta mennään nyt tällä. Aivan vitun sama. Kunhan päässä nyt niin kalastustouhuja sitten kuvaamme, että on kamera. Se on nyt pääasia. Ja tulen käyttämään tätä kyllä vlogikameranakin, että ei sen puolelle. Mutta tämä on tämmöistä ensitunnelmaa. Näin kuin ja näin tunnelmaa.